laittaa betonia tuonne. Siis valetaan tuosta nyt tuo volkeino. Pumpataan betonit tuonne sisään ja se pitää tavallaan tiivistää tuonne, että sinne ei jää mitään ilmakuoppia tai mitään. Elikkä se oli 88 vuonna kesällä. Postimyyntikuvastosta ruinattiin mutsilta että se tilaa meille semmoset skeitit Turbo 2 Aloha Hawaii. Ihan sen takia, kun me mentiin aina mummolaa pyörillä Kemijärvellä Sipovaaraan Ruottalantielle ja siellä asui poroputaan jakeja muutamat vanhemmat tyypit ja niillä oli semmoinen hyppyramppi siinä tiellä. Ja aina pyöräiltiin ohi ja sitten jäätiin katsomaan ja se näytti niin hienolta. Ja emme oikein pysty sitä kuvailemaan, ei sitä oikein ymmärtänyt edes koko hommaa, että mitä se on, mutta se vaan näytti niin hauskalta, kun jätkät hyppi. Siinä oli se, niin kuin se pukeutuminen ja siinä oli se musiikki ja siinä oli se semmoinen yksilön vapaus ja kaikki mahdollinen, että se oli niin kokonaisvaltainen se niin kuin, mitä se niin kuin edusti. Semmoisessa pienessä kaupungissa, että kaikki on siinä samassa muotissa ja sit sä yhtäkkiä saakin semmoisen uuden jutun, mikä on ihan niinku poikkeavaa sitä kaikesta muusta. Näki tietenkin skeitti-elokuvista ja lehdistä ja muista niinku betonista tehtyjä parkkeja ja pääs skeittaamaan niitä ulkomaille ja sit meillä ei ollut Suomessa semmoisia eikä niitä ollut. No oli siellä jossakin siellä sun täällä muutamat, mutta ei ollut mitenkään hirveän hyviä eikä laadukkaita, eikä niitä ollut hyvin tehty. Jotenkin tuntuu, että yleensä se tavallaan vieläkin tämä skeittaus ei ole semmoinen laji, että sille halutaan antaa niin paljon resursseja, mitä se vaatisi. Esimerkiksi Rovaniemellä laitetaan yli 500 000 Hyppyrimäen kunnostukseen, mutta eihän siellä nuoriso hengaa siellä Hyppyrimäellä, eikä ne mene sinne harrastamaan. Mutta sitten siihen kuitenkin satsataan, koska se koetaan siellä korkeammilla tasoilla tärkeämmäksi, ja tätä skeittausta ei. Paukkosen Anssi Rullalautaliitosta kysyi, että kuka haluaisi alkaa tekemään niin kuin, että olisiko kellään kiinnostusta alkaa värkkää jotain kaaria ja muita. Ja sitten se hommas sen paikan Suvilahdesta ja sitten se hommas vähän rahoitusta. Ja sitten sinne tuli semmoinen sekalainen seurue kaikenlaisia sankareita. Ja sitten me alettiin vaan tekemään tietämättä oikeastaan yhtään mitään koko hommasta muuta kuin sen, että minkälaisia niiden kaaria suurin piirtein pitäisi olla. Siinä onneksi oli niin kuin tosi semmoinen kirjava porukka, että joku osasi tehdä jotain hitsata ja joku osasi tehdä jotain ja joku oli vähän muurannut ja joku osasi vähän rakentaa ja joku oli vaan innokkaita ja joku halusi lapioa ja sitten se niin kuin vähän siitä tuli, että sitten me alettiin vaan tekemään, että ei me sitä sen kummemmin mietitty, että me siitä muuta halutaanko, että tehdään jotain jännää skeitattavaa ja skeitataan sitä ja sitten tietenkin siitäkin innostui taas lisää, että jees, tämä on hauskaa, että tehdään lisää ja tehdään lisää. Hello! Sori, ollaan vähän myöhässä. Ei häntä. Sehän on hyvin luontaista skeittareille ja varsinkin maaseudulta, mistä itsekin on kotosi, ja niitä harrastuspaikkoja ei ole. Ne pitää itse tehdä. Eka vuosi 2011, niin se oli just sellaista yhdessä tekemistä ja ai että, ja porukkaa tulee ja menee, ja ei siihen varsinaisesti tarvitse sitoutua. Siinä on aina pari-kolme tyyppiä siihen vaaditaan, että ne niinku
aina pitää olla se ensimmäinen paikalla ja sit se viimeinen, ketä lähtee. Et jos tuo nyt juodaan kentällä kaljaa päivä, niin sit oot se viimeinen siellä, että kerään työkalut, suljen kontit, bla bla bla. Mutta meillä oli vaan hirveä kiinnostus oppia sitä ja tehdä se. Mutta sitten esimerkiksi meillä kävi siellä Suvilahdessa vähän niin, että meillä alkoi ehkä tulee enemmän kunnianhimoa, haluttiin oppia enemmän, tehdä isompaa ja muuta. Sitten me alettiin ottaa se vähän enemmän tosissaan silleen, että nyt tehdään ja nyt opetellaan ja nyt niinku, tämä on meidän juttu ja jee jee jee. Niin sitten taas mä luulen, että aika monia osa porukasta niinku pelästyi sitä, että eihän tonne enää uskalla edes mennä auttaa, koska noi on niin tosissaan. Ja sitten tavallaan sen betoniparkkin rakentamisen kautta niin jäi entinen päivätyö jäi siihen ja sitten pantiin firmaa pystyyn ja alettiin noita rakentaa ihan eläkseen. Me oltiin siellä Suvilahdessa päästy raksaamaan, niin kai se oli semmoinen sama vapauden tunne, että hei, mehän voidaan tehdä tätä itse. Eikä meillä tarvitse olla sit pomoja, eikä meillä tarvitse, että me voidaan itse luoda tää homma. Ja sit sen kautta me alettiin tekemään, mutta totta kai se nyt tietenkin tulee sit vastaan se realiteetti, että ei tää olekaan yhtäkkiä sitä, että me kaljatölkin käessä mölissään siellä Suvilahdessa ja liippaillaan menemään. Mut ei se oo enää niin semmoista kotikutosta se homma, että sit tää on niinku nyt sit niinku duunia. Tuossa on tuo ylämuotti, joka näyttää tuommoiselta erikoisvehkeeltä, niin sinne pumpataan nyt betoni sisään. Häntä löysää on kamassa. Ja sitten me käytetään tuo etulaitaa niin hyväksi, että me saadaan tämä muoto hyväksi. Ja sitten me otetaan tuo koko lippa pois ja viimeisteltään tuo päällyosa. Päivät venyy ja niin kuin homma on raskasta, niin sit siihen pitää olla semmoinen intohimo ja palo siihen hommaan. Et ei se, että tuommoinen normaali duunari, niin eihän sillä kiinnosta, kun kello tulee 4, niin se kamat jää siihen ja sit lähdetään himaan. Ei sitä betonia voi jättää semmoiseksi vitun möykylle sinne. Et se vaan kuuluu siihen asiaan, että siihen pitää niin kuin olla se intohimo ja se niin kuin tahto tehdä sitä. Ja tahto tehdä niin kuin viimeisen päälle niin kuin hyvää jälkeen. Aloittavat tyypit tekee niitä helpompia hommia ja sitten kun ne suoriutuu niistä paremmin, niin sit ne saa tehdä vaativampia hommia ja pikkuhiljaa ne pääsee siihen sitten mukaan. Sä opetat myös niille nuoremmille tyypeille sitä kärsivällisyyttä ja peräänantamattomuutta ja sitä, että niin kuin ne huomaa, että sillä työnteolla ja sillä, kun tekee ne hommat hyvin, niin se palkitaan. Tää kohta, niin on tälleen meidän säveltämä tähän, että tää olisi tullut vähän erilainen homma, mutta se ei oikein sopinut tuohon niin kuin mitenkään, niin sitten me vähän käytettiin tämmöistä taiteellista vapautta ja vähän muutettiin tätä suunnitelmaa. Sanotaan, että vaikka ääriesimerkki, että teet 3 metriä ison kaaren, sitten sulla tulee hirveät vauhdit sieltä kaaresta ja sitten sulla on joku mitätön pikkuinen striittihärveli siinä eessä, niin se ei niinku sovi yhtään. Sehän nyt meillä on tietenkin etu tässä, että kun me kaikki skeitataan, niin me huomataan heti, että hei, ei tuo ei ole hyvä tuossa. Ei se kuitenkaan mitään rakettitiedettä ole, että se on niinku kovaa työtä, että se tavallaan se betoni on aina se pomo. Että sun pitää niinku työstää sitä niin kauan, että me pyritään tekemään se pinta mahdollisimman sileeksi ja möykyttömäksi ja niin kuin viimeisen päälle. Ja joskus se ottaa vaan sitten enemmän aikaa, kun on paskempi keli tai muu tai isompi valu tai muuta, niin sitten sitä joutuu venaan ja tekemään. Ja toisaalta jotkut päivä sitten on lyhyempi ja sitten kerkee vähän enemmän skeittaamaan ja muuten, että aina mennään sen, enemmän sen betonin mukaan. Helvetti. Ei tarvinnut edes väksää muutaman kerran, kun skeittas, niin oikein pinta. Pintaa vittu pyytää. Mikki, nuo kuvaa. Parkkia pikkaraan, anna palaa, näytä linja. Vituutta näytä. Näytä persi.
tehtiin Suvilahdessa oma osuutemme ja mä en ole enää siellä niin hirveästi edes käynyt tekemässä, mutta nyt siellä on se uusi porukka taas. Siellä uusi porukka löysi taas sen drivein ja nyt ne tekee siellä jo sellaisia isoja juttuja. Mutta niitä on kyllä niin paljon nyt ja hyvä porukka, että se ei tuota niille edes ongelmaa, että koko kulttuuri ja kaikki on kasvanut siihen pisteeseen. En minäkään ikinä kokenut kuuluvani niin kuin ennen kuin mä aloin skeittaa, niin oikein mihinkään. Vasta sit kun mä alettiin skeittaamaan tuolla Kemijärvellä, niin yhtäkkiä mä olinkin silleen, että hei, nämä ouvot tyypit tykkää meikästä ja niin kuin on meikän kavereita. Kun mä menin skeittiparkille, niin mä niin kuin juttelen kaikille pikkupojillekin ja skeittimutseille ja kaikille, koska sit se on niin kuin meidän yhteinen tila. Siellä ollaan yhdessä ja tehdään sitä hommaa yhdessä. Et niinkö, sitä kautta siihen on niinkö päätynyt, että siellä niinkö saa olla miten on ja saa olla semmoinen niinkö haluaa, että niinkö siellä hyväksytään sut. Niinkö nykyään kaikki niinkö tämmöinen yleinen kaupunkitila ja yleinen tila on niin tämmöisen markkinavoimia ja kaiken muun kyllästämään ja kaikki on vaan tehty jotain tulostavoittelua varten ja sit niinkö ei porukka niinkö koe semmosia kaikkea kaupallista hommaa omakseen. Et eihän kukaan meistä olisi yksin saanut mitään Suvilahteen aikaa, et sehän tarvitsee hirveästi porukkaa. Et siksi minusta tuo niinkö DIY-termikin on sinällänsä niinkö semmonen vähän typerä turkulainen pitkäaikais skedevaikuttaja Aleksi Fräki, niin se niinkö käänsi sen termin suomen kieleen, että tehdään yhdessä. Et mieluummin kuin DIY, niin se olisi DIT, että do it together.